eteen. Vähemmän? Okei, joo, sä ajattelit, että se olisi niinku enemmänkin, joo. Joo. No, laukaukset. Me ammuttiin sille siinä nyt se kolmoskin, mutta ei se nyt, siis laukaus varmalta se näytti. No joskus voi paukutella vaikka ihan huviksi. Niin. No luoksepäästävyys sitten. Pantiin siihen tuo aavistuksen, se nyt on vähän, että onko se aavistuksen vai hieman. Sillähän ei ole semmoista, niin kuin, just että se kävi mua nuuhkasee. Ja sitten ei tullut enää, vaikka houkuttelinkin, ei kiinnostanut tulla. Sitten kun lähdettiin tonne vähän matkan päähän ja sitä niin kuin koski, niin eihän siinä ollut mitään. Mutta sillä ei vaan ollut semmoista halua niin kuin siihen semmoiseen. Kyllä se ihan luoksepäästävä on, mutta just se semmoinen avoimuus ja semmoinen iloinen, että no hei, terve, se puuttuu. Nyt se on +2A, luoksepäästävä aavistuksen pidättyväinen. No sitten kovuus. Erikoiskokeena jälleen tuo haalari. Siinä se teki semmoisen hyvin tyypillisen +1 hieman pehmeän niin kuin väistön, eli just halusi tehdä sen kierroksen siinä ja sitten tuli kyllä heti katsomaan sitä. Ja ihan läpi testin, niin semmoista pientä pehmeyttä nähdään siinä. No sitten temperamentti. Hinku sillä on koko ajan jonnekin. Kukaan ei tiedä, että minne varmasti, mutta niin, koko ajan se on menossa. Ja tuossa alkuhaastattelussa se nojailee silleen oravan lailla siihen hihmaan ja kattelee. Ja sitten erikoiskokeenahan tässä temperamentissa on tuo tynnyri. Ja niin, se aika semmoisen reilun väistön teki siinä, että meni kyllä aika pitkään. Ja se tynnyri on vähän huonompi, pyörii vielä aika pitkään se tynnyri. Sitten siinä tarttuu jo hihnakin tuonne kaivon kanteen, mutta kokonaisuutena se on +1 erittäin vilkas. Eli sillä on kyllä menoa ja meininkiä koko ajan. Että enemmän mä oon tämän rotuisia nähnyt just tällaisia niin kuin hyvin vilkkaita tapauksia kuin sitä edellistä, mikä sulla oli. No sitten hermorakenne. Se on +1 hieman rauhaton. Just että sä sanoit, että se paineistui vähemmän kuin mitä sä ootit, mutta niin sitä nähdään kyllä ihan selvästi, niin kuin, että sitä vähän kertyy kuormaa. Kyllä se selviytyy tästä testistä ihan hyvin. Ja tuolla ihan loppupuolellakin vielä niin kuin siinä terävyyshyökkäyksessä se kykenee vielä niin kuin nousemaan sieltä ihan, ei sillä mitenkään eväät siinä, kun ne lopputäysin. No taisteluhalu. Tässä on kanssa sellainen koira, että tuossa leikissä puhtaasti, niin siihen se leikkii, mutta se on vähän sellaista laimeeta, voisi sanoa, että se niin kuin lähtee siihen. Mutta sitten nyt niin kuin muualla justiin sitä nähdään. Tuossa kelkalla just ihan samalla lailla. Että niin se niin kuin tosiaan niin kuin, se on menossa ihan 1000 ja 100 ja sitten sitä rupeaa hirvittämään se perääntyä ja se uudestaan vaan menee. Ja myöskin hyökkäyksissä, että sillä on taisteluhalua, sillä se menee, mutta se niin kuin ei tuossa leikissä sitten tule sillä lailla ilmi. Mutta kokonaisuutena se on +2 kohtuutta. Puolustushalu. Tosiaan koira on kirpun kokoinen ja niin, sieltä tulee hyökkäjä. Se oli aika täräkkänä. Et oikeastaan siinä ei ollut ihan muutama metri 1,5, kun se sitten tuli tonne sun taakse. Ja niin, se on +3 kohtuullinen hillitty. Että siinä tuli se pidättyvyys sit vähän siinä sen hyökkäyksen jälkeen, kun se oli niin tosissaan, niin sit se vähän katteli siinä, että arvaako tässä olla. Mutta niin kuitenkaan ei mitään siis aggressiota ollut siinä jäljellä. Ei ihan, mutta se oli kyllä ihan suorastaan hauska katsoa, kun se oli oikein tosissaan. Se oli oikein täris. No sitten terävyys. Siinä niin se reagoi hyvin nopeasti, kun mä tulin näkyviin sieltä, niin se heti reagoi. Ja siinä kanssa niin se sillä oli kyllä ihan, se reagoi aggressiivisesti. Et siinä ihan lopussa sille tuli semmoinen, mä en tiedä kuulit sä sieltä, tuli semmoinen vähän semmoinen rääkäsy siihen loppuun. Niin, se muuttui se. Niin, eli siinä tuli sitten semmoinen älä, ja sitten heti tietysti siitä veruutin pois ja niin, mutta siinä kanssa, eli se on +3 kohtuullinen ilman hyökkäyshalua ja nimenomaan ilman hyökkäyshalua, että sitten ihan heti sai mennä siihen, eikä vaikka se oli aika niin kuin siinä reagoi voimakkaasti, niin ei ollut mitään sitten jäljelle jääviä haluja timpata sitten kostoksi. Ja toimintakyky kokonaisuutena, pimeä huone, kelkka, hyökkäykset. Tuossa tuolla kelkalla niin siinä oli jännä, se oli niinku siihen menossa ja sitten sille tuli joku semmoinen ajatuskatko ja se alkoi syömään ruohoa ja vähän niinku tavallaan se kai ajatteli ratkaista sen tilanteen siinä. Niin vähän niin semmoinen sijaistoiminto. Niin, sijaistoimintana ja alkoi sitä ruohoa syö ja sitten kun se laukasi tilanteen, kun se meni kyykkyyn, niin sitten se tuli sieltä ihan ja niin sen kyllä sitten ihan selvitti. Ja pimeässä siinä oli kanssa semmoista, että se liikkui siellä kyllä ensin, mutta sitten sillä tuli joku semmoinen vähän semmoinen
semmoinen pieni tovi siinä, että se ei oikein tiennyt. Mutta aika vähäisillä avuilla kuitenkin kokonaisuutena. Ja tosiaan nuo hyökkäykset nostaa tätä. Eli se niin kuin näiden erikoiskokeiden perusteella sitä olisi voinut miettiä niin kuin kohtuullisen ja pienen välille, mutta noin hyökkäyksissä se oli tosi täräkkä, jolloin kokonaisuutena se on +1 kohtuullinen. Ja pisteitä kun laskeskellaan sitten yhteen, miinuksia ei saada mistään ja plussia saadaan 129, jolloin lopputuloksessa jää 129. Kiva koira, tosi Kiitos. hauska.